toisen kanssa det är Yles jättestora vårsatsning. Det är en sexuella dramaserie som har premiär på onsdag den 26 mars. I huvudrollen så har vi bland annat Mikko Leppilampi, som Pernilla här älskar, och Krista Kosonen. Och regissör för toisen kanssa så är Lauri Nurkse. Hejsan. Välkommen. Tack. Trevligt att vara här. Lite så här kort och kraftigt. Serien har inte börjat än, så vi vet ju ingenting om den. Men vad handlar den om? Kertoo tällaisesta lapsettomuudesta kärsivästä pariskunnasta, jotka ovat pitkään yrittäneet saada lasta ja sarjan alussa sitten laittavat sen homman jäihin, mutta ovat pitkään olleet yhdessä ja haluavat jatkaa parisuhdetta. Mutta sitten niin kuin elämässä käy, että kun sä tavallaan luovut jostain asiasta, niin sitten se yhtäkkiä elämä yllättää ja tämä meidän päähenkilö tuleekin raskaaksi, mutta väärälle miehelle. Ja siitä alkaa sitten ikään kuin maailman purkaminen ja uudestaan kasaaminen. Meidän päähenkilö on ammatiltaan sosiaalityöntekijä, on niin kuin lapsiperheiden kanssa tekemisissä, että siellä on sitten tavallaan työn puolesta niin on niin kuin aika traagisiakin perhekohtaloita, niin oli itse asiassa niin kuin todella niin kuin hyvällä tavalla haastavaa, mutta herkullista koittaa löytää, miten kertoa draamakomedian paketissa lapsettomuudesta ja toisaalta niin kuin sosiaalityöntekijän niin kuin arjesta aika tällaisia miinusmerkkisiä asioita, niin miten sitten kuitenkin löytää niistä sellainen tapa, että katsojalle ei tule fiilis, että tämä on nyt todella raskasta ja todella epämiellyttävää, vaan että siellä on niin kuin asioita, mitä kautta pystyy kokemaan tunteita ja että se herättää tunteita ja ajatuksia. Det är ganska bra det där, att den här serien toisen kanssa har gjort så att den inte liksom blir för tung, utan att man försöker berätta den på ett lite så här lättare sätt. Joo, kyllä. Ja se oli tavallaan, niin kuin, tai se oli meillä ihan lähtökohtanakin, että ei tarvii aina, niin kuin, vaikeista asioista ei tarvii kertoa sillä tavalla, että ollaan pimeässä ja ollaan, kärsitään ja juodaan kahvia ja sitten ollaan alasti saunassa ja lumihangessa, vaan että niitä voisi käsitellä toisellakin tavalla. Onko Mikko Lampi siinä alasti? Mikko Lampi. Leppilampi. Kannattaa katsoa, että. Men det är ett så känsligt ämne och sen så hur kan man lägga humor i det här? Miten saat niinku huumoria siihen myös? Eihän tietysti niinku eihän siellä voi tavallaan niinku vakaville asioille ei voi tai ei mielestäni ei niinku naureta ha. Mutta esimerkiksi tähän lapsettomuuteen, niin se, miten sukulaiset ottaa jotenkin tämän asian hirveän niin kuin yhteiseksi ongelmaksi, niin sieltä avautuu huumoria. Tavallaan, että se on parisuhteessa, se on tietysti sen niin kuin pariskunnan välinen asia, mutta yhtäkkiä siellä on ihmiset antamassa hirveästi neuvoja sulle, että miten oottisit tällaista asiaa kokeillut tai oottisit ollut tällaisissa asennoissa. Tai että sieltä tulee myöskin vähän siitä häpeästä, että en mä halua, niin se purkautuu sitten toivottavasti myöskin katsojan kautta niin kuin nauruna, että toi on vitsi just kuin mun mutsi tai mun systeri on just tollanen tai sitä kautta sitten ehkä huumori tulee. Näkeekö sitten nämä erilaiset nämä asennot? Siis sehän on erittäin opettava teos. Oletko ohjannut niitä myös? Siis harrastaako Mikko Leppilampi seksiä ohjelmassa? Kyllä siinä tavallaan, pyritään hedelmälliseen lopputulokseen myöskin ihan fyysisesti.